Me Steenalla haluamme puhua rakennusjakeesta rakennusjätteen sijaan, koska oikeilla menetelmillä työmaalta ei juurikaan synny jätettä. Rakennusjakeesta saadaan kierrätettyä ja hyötykäytettyä suurin osa materiaaleista. Tehokkailla kierrätysmenetelmillä voidaan vähentää kaatopaikoille päätyvän jätteen määrää. Näin yrityksenne säästää rahaa ja myös ympäristön kuormitus pienenee. Olemme mukana kierrätysasteiden nostamisessa vaatimusten mukaiseen tavoitetasoon. Tätä seurataan kierrätyssuunnitelmien ja säännöllisten raportointien avulla. Tehokas lajittelu ja opastus parantavat myös työmaan turvallisuutta ja antavat työmaasta laadukkaan ja siistin kuvan työn tilaajalle. Tarjoamme laajan valikoiman eri keräysvälineitä ja varmistamme, että tuotantosi voi toimia ilman katkoksia tehokkaan logistiikan ansiosta. Lisätietoja ja kierrätysratkaisuja löydät osoitteesta www.stenarecycling.fi. Stena Innovative Recycling.